Derslerdeki. Yuhu. Oskari. Oskari. Hei, mitä? Mitä te? Oskari. Ei mitään. Liekka Oskari, mitä? Mulla on yksi juttu. Haluatko kuulla jutun? Ei mitään, ei mitään. Entä Oskari ihan oikeesti? Oskari. Että semmonen juttu tuli mieleen, että ei mitään. No mitä Oskari? Ei mitään, älä nyt hermostu. Oskari. Oskari, hei, yksi. Nyt on tärkeä, että kuuntele. Ei mitään, ei sittenkään mitään. Tärkeä veli. No käyväs vielä. Pikku vittu, jos laittaa. Oskari. Oskari, kuule. Tiedätkö mitä? Ei mitään. Käypä ylös. Mitä? Ei, älä ammu.